Morjesta ihmiset. Sen verran nätti keli, että päätin lähteä tässä kuvailemaan uutta video. Tää jatko-osa siihen tarpin viritykseen ja katsotaan tänään vähän lisää malleja. Sitä harjanaru- ja solmuhommaa mä en nyt tässä videossa sitten käy. Kattokaa siitä ensimmäisestä. Mut mulla on tosiaan mukana tarppi, vähän narua ja noi kiilat tossa, niin saadaan ne mukavasti tohon maahan. Mä oon tässä kahden dyynin päässä tosta Tyytärin hiekkarannasta ja tässä on kyllä tosi lämmin. Tuuli käy kivasti tähän. Ei oo hyttysiä ja ilma on muutenkin komia. Mut ei mitään, kaivetaan tarppi tuolta repusta esiin ja aletaan virittelemään sitä. Tervetuloa mukaan. Tehdään ensimmäisenä semmonen perus harjakattonen. Ja sen jälkeen katsotaan joku toinen. Eli tehdään tasaharja. Eli otetaan tarppi puoliksi. Ja mullahan oli nää karabiinihaat täällä valmiina. Eli toinen puoli kiinni. Voidaan kiristää toi harja tohon sitten paikalleen. Näin. Ja sittenhän tästä vedetään kulmat kireeksi tän maahan. Tarvii hakea tosta pari kiivaa. Katsotaan millä nää pysyy tämmöisessä hiekkamaassa. Noin. Nyt tää toinen pää kiinni. Sen jälkeen ton vastapuolella ihan samalla. Noin. Toi on oikeastaan toi perusmalli. Tonhan voi tehdä niin, että pistää tuon harjanarun kulkee tonne tarpin sisälle. Silloin se on vielä ryhdikkäämpi. Voidaan vaihtaa se vielä niin. Eli avataan toi toinen lieve ja nostetaan toinen puoli tosta ton harjanarun yli.
niin kuin näet nyt, niin siellä on se harjanarua tuolla sisäpuolella, niin se kiristää se huomattavasti paremmin. Tässähän voisi nyt tehdä, niin kuin huomatte, niin tuuli painaa aika voimakkaasti tuohon tarppiin, niin tuosta keskeltä pistäisi lisää noita naruja vielä, niin saisi kireämmäksi vielä tuon tarpin. Varsinkin jos siellä on riippari esimerkiksi tuolla alla, niin silloin tämä hankki, jos se menee tälläin mutkalle, niin se osuu siihen riippumattoon ja sitä kautta mahdollisesti kosteus tulee sitten sisälle. Käydään kurkkaas tuolla sisällä vielä, miltä se näyttää. Eli tälläin, tää on tämmönen harjakatto, niin täällä on tosi hyvin tilaa. Täältä myös näkee. Tän mahtuu hyvin nukkumaan useampikin ihminen. Ja tän saa jopa kamat tän suojaan. Yksinkertainen, mutta erittäin toimiva majoiteratkaisu. Tästähän voi tehdä myös sitten sellaisen version, että laskisi tota harjanarua pikkusen alemmas. Ja kiilaa sitten nämä reunat ihan tuohon maahan. Ja silloin tuulen vaikutus ehkä tuolta reunoilta olisi pienempi. Mutta tämmönen ratkaisu. Jonkun verran tulee itse käytettyä tuon riippumaton kanssa tätä mallia. Nyt puretaan tämä ja katsotaan, mikä voisi olla sitten seuraava malli, jonka mä näytän. Eli seuraava malli, mikä me tehdään, on se niin sanottu salmiakkikuvio, jota itse käytän oikeastaan tosi paljon tuossa riippumaton päällä. Se peittää hyvin riippumaton ja pitkittäikin, niin ei sieltä riippumaton päistä pääs vesi sillä lailla. Eli tarkoittaa sitä, että asetetaan se riippumatta niin, että samantapaisesti kuin äsken, mutta nyt otetaan tämä pitkä sivu niin, että nyt tulee todella pitkä tarpista. Tämä on tämä 3x3, niin tästä tulee suojaa todella pitkälle matkalle. Laitan tän nyt heti täältä harjanarun yli. Ja toi, tosiaan tässä ei tarvita muuta kuin 2 kiilaa, eli molemmin puolin tulee kiila. Tää on just sen, että mä pelkäsin, että hiekkamaa, niin nämä kiilat ei välttämättä pysy täällä. Kokeillaan uudemman kerran. Hiekkamaa on kiva. Kyllä, että sinne kiila tuppoo hyvin, mutta se on just, ettei ne pysykkää siellä kauhean hyvin. Mut tää on tosiaan semmonen malli, mitä itse käytän tosi paljon riippumaton kanssa. Tää suojaa todella pitkään. Ja tän voi esimerkiksi, jos sattuu sulle puit, tässä ei nyt oo, niin sen voi päivällä sit vaikka tää liepeen nostaa tosta pikkusen ylös. Sen jälkeen pystyy katselemaan maisemia paremmin. Tässä on maahan vaan 2 kiinnityspistettä, eli
sillä lailla pikkus erilainen tuohon harjakattomalliin. Mutta purkataan nyt vähän miltä näyttää niin sisäpuoleltakin, kun siellä hääräilee. Tällainen suoja. Suojaa hyvin tuulelta, suojaa sateelta. Ja se, kun tää on näin pitkä, niin suojaa myös riippumattoa tosi hyvin tälläin salmiakkimallissa. Se, että osa näistä tarpeista on leikattu muotoon, niin ne joutuu laittamaan oikeastaan siihen muotoon, mihin on leikattu. Mutta tämä malli, mikä itselläkin on tässä, niin tätä pystyy muokkailemaan oikeastaan millaiseksi itse haluaa. Ne oli tämmöiset pari mallia. Pistä kommenttia. Pistä vaikka viestiä, että mikäs olisi semmoinen, minkä haluaisit oppia tai nähdä, kuinka se kasataan. Peukuta. Pistä kanava tilaukseen. Kaikki kommentit on tosi kiva lukea ja vastailen kyllä niihin. Ja koitan vastata myös siihen, että jos joku haluaa jotain tiettyä juttua, niin pyritään tekemään sitä. No oli tämmöiset pari mallia ja katsotaan millaiset seuraavassa tarpeenviritysjaksossa tehdään. Kiva kun olit mukana ja nähdään seuraavassa videossa. Moi!